muistaako kukaan sarjan nimeltä Helppo elämä, mikä tuli Maikkarilta aikoinaan. No, tuntuu, että nyt on semmonen samanlainen olo kuin siinä sarjassa. Toki se sarja ei varmaan ollut kauhean helppo elämämäistä, mutta sen nimi oli Helppo elämä. Tässä on eroja. Nämä on tasaiset, niin kuin nähdään. Mulla on tossa. Ne on ihan tasaiset. Ja tämä Saludo on laihempi. Tää on paksumpi. Nyt kattokaa. Saludo on ton verran isompi. Että tunkeeks nää kahvit sitten tässä vähän paksumpaan pakkaukseen ja tässä vähän korkeampaan. Kumpi on sun mielestä parempaa? Mä oon tullut niinkun, tää on semmonen helvetin hyvä iskulause tää.